että melkein pitää sitten pelata vielä uudemman kerran läpi, kun sulla on tää pelailu saatu tehtyä. Että mä haluan katsoa, että löydäks mä niitä vinkkejä. I thought about saying the cops, but this was no time for bad jokes. Ensin tsekataan alue. Eikä vinkkejä taaskaan yhtään missään, yhtään mistään. Miten se oli? Oliko tässä siis kolme? Kolme vinkkiä pitäisi löytyä, mutta ei kyllä löydy tässä autossakaan mitään. Taas toi. Tuo jo mukaan. Älä tiputa. Mä en oikein osaa vaihdella näitä aseita niin, että tää ei tiputtelisi näitä. Okei, sen on pakko tiputtaa toi, jos mä otan tuplapistolit käyttää. Okay. You ain't gonna make this easy for us, are they? Stay over here. Cover me. Yes, sir. He could have been setting me up for a fall. Something told me to stay put and trust him. In amongst it to help me out. Mä jään tähän makoille. Tai sitten en. Ai tuollako on yksi? No on sen siinäkin. Ai saakeli, miten tässä nyt näin pääsi käymään? Joo, muistetaan, mä pelaan hardilla, vaikeimmalla vaikeustasolla. No, perkele. Miksi mä oon koko ajan painanut tota hidasten näppäintä? Oi, sehän lensi. The bar was right around the corner from my apartment. It only took a few minutes to get back. Nice place you got here, homie. Thanks for noticing. Why are you living like this? Like what? You know, scratching around? Sitting in bars all day? Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know. I can get you work, Max. Work that only a guy like you can do. Can you give me work sitting in a bar feeling sorry for myself? Where do I sign up? Saúde. Gesundheit. You were the best guy in the academy. And you won medals on the street. Hey, I lost loved ones on the street. Right? Family. More than once. Yeah, I know. So leave. Start over. You've mourned enough. I ain't a cop no more. And this ain't cop work. This is protecting people in places where the cops ain't too hot. No thanks, pal.
Yeah, just better lay low for a while. You, I want on the roof. You, I want on every doorway. And you guys, I want every fucking corner covered. About that plan. I'm coming after you, you motherfucking murdering bastard. Made 100 angry grease balls. Who's that? Anthony DeMarco is the father of the kid I just shot. Yeah, that looks about right. You killed my boy! You killed my only son! We gotta get out of here now. You're not inviting these guys in? When had I ever needed to invite trouble in? It always found me, no matter where I hid. Vamos, man, let's go! Droga! No niin, totta kai niillä on sitten vielä oikein kunnon vehkeet niillä ammuskella. Okei, siitä selvittiin aika helpolla. Thanks, man. Damn. Don't be afraid of the fires. You think they'll hurt you? You think they'll char your skin and char your bones? But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene! Mitä hemmetti? Mikä tää tyyppi oikein oli? Brewer go out like that. But I got to thinking, it was what he was waiting for. A chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night. No se tosiaan kyllä pamautti itsensä ihan tosta vaan. Hei, täällä on varmaan... Made me wish I'd got to know him better. Kyllä täällä nyt on pakko olla jo joku johtolanka. What's TV? Mikäs olisi parempi aika? Tää Pringlesi. The Adventures of Captain Baseball Bat Boy, episode 203. We join our hero on a date at the arcade with Bicycle Helmet Girl. Yeah, we're not on a date. We join our hero on a top secret training mission. That's more like it. When, in the blink of an eye, the trickster Sassy appears and grabs Bicycle Helmet Girl. Help me, Baseball Bat Boy! I'll save you. Bases loaded. Here's the windup and the pitch. Then, suddenly, the trickster Sassy presents his latest evil trick, a devilish aging ray. Don't worry, Bicycle Helmet Girl. I'll never get old. Oh, drat. I got old. Hit a grand slam and save me, Triple B. Oh, gee willikers. How will our hero hit a home run when he can't even run the bases anymore? What will he do next? Find out in the next episode of The Adventures of Captain Baseball Bat Boy. Se oli aika kova. Noin. Nähtiin yksi jakso sitä. Enempää ei kattella. Hei, katos mikäs. Interesting reading. If I'd been given a few more years looking into the bottom of a glass, I might have been on the same page. Oliks toi... Se oli johtolanka. Nice. Mut muita mä en usko. Mikä? Looked like he was keeping an eye on me. Must have thought we were kindred spirits. More and more, I think he was right. Siis, tai täältä löytyy sitten kuitenkin kaksi. Löytyy täältä nyt vieläkin lisää. Onko se hävittänyt ruumiita täällä? Näyttää vähän semmoselta. Okei, voi olla, että mä nyt ehkä missasin tosta asunnossa sitten jotain, mutta... Hetkonen, pääsinkö mä takaisin päin? Mä luulen, että mä todennäköisesti löydän... Mä
Mennään tänne vielä. Löydän ehkä siitä, kun se pamautti itseäni siitä kohtaa vielä jotain, mutta... There was nothing left for me here, except maybe a quick and ignominious death. Älä nyt on niin varma. Olen siinä painkillerin nyt ainakin. This old guy, my days of playing dress up were over. I wasn't some gallant knight. I didn't need a shield. Siinä oli ainakin yksi... Oi, ja täältähän löytyy. Tämän takia näitä etsitä. Mut hetkone. Niin oliks toi oli vaan mun oma pätke. Sitä oli mun kämppä. I guess I thought if I was gonna be shot in the face in here, it would probably be me pulling the trigger. Katsotaas nyt. Eli nyt on löydetty kaikki johtolangat. Eli ainoastaan katsellaan sitä, että löydetäänkö me Golden Partseja enää. Se oli ainakin hyvin selkeä. Eli täältä ei nyt sitä löydykään enää. Ui, ui, mitä? Mutta kun juostaan vaan. Jaha. Ei ollut hyvä idea. Selkeästikkä. En mä saa tuota kolmatta tuolta. Ja panoksekin loppu. Rip. Mä jostain syystä luulee, että tässä vaan juostais. Jaha. Hetkone. Täällä kämpässähän oli niitä painkillereitä. Except maybe a quick and ignominious death. Vähän mä pysty kurkkiin täältä yhtään. Auta kun mennä vaan. Tää voidaan nyt skipata. It was hard seeing Brewer go out like that. But I got to thinking. It was what he was waiting for. A chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night. Okei. Okay. Onko toi ovi auki? Ja vitut, ei! Saakeli oli muuten hyvä, että huomasi. Elämät tosi vähissä. Ei saata. Siinä väännytti jo semmosia asentoja, että ennen nähty. Siellä palaa vielä yksi tuonne laser. Oi! Mistäs? Just Max Payne, man. I didn't have a fancy green light on my gun. Just a stubborn desire to stop those thugs from having their way. I hadn't wanted to live so bad in years. Okei. Ne kuoli, saatiin siitä. Siitä itse saavutuskin. Sitä ei olisi tarvinnut. Scramble away from what's left of your life over dead bodies and a few loose roof tiles. If I'd thought things through, I may have sat down and let myself burn right there. Saakeli huono elämäntilanne. Ihan saakeli huono. Pakko käydä kattelemassa. Jes, hyvä. Mikäs se oli 2-3? Toki olisin ehkä kaivannut painkillereitä mieluummin. Se on totta puhutaan. Eiks teiltäkään yhtään liikennis? Oho. Jostain syystä mä en opi tän pelin kontrolleja ollenkaan. Tuleeks tuolta jotain? Älä... Just saatana, kun mä koitin mennä siihen suojaan, niin...
nyt on ainakin parempi elämätilanne. No! Mitä täällä nyt tapahtuu? Ykkösellä tiputtelee mua, hei nyt sitten. Nyt sitten. No. Älä. Noni. Yksi siellä on vielä. Eikö mukaan ollut? Oli, oli. Huhhuh. Melkoista tykitystä. Pakko käydä kattelemassa. Ei oo tietenkään painkillereet. Oi, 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 oi. Mulla on vaan tää pistooli. No. Ui. Se misti vähän jännittää. Aika hyvällä. Prosentilla tiputtanut mua. Saakeli, saakeli. No nyt vasta sitten jännittääkin. Kiva. Pääsenkö tästä? En. Myös täälläkin ovi. Ei varmaan tosta sitten. Gunfire over Hoboken. Felt strange to be at the center of it again. The target, that is. Like an old comedian hearing one last round of applause. Hei, come on. Miksei ole kukaan jättänyt katolle penkillereet? All right, guys. Let's look alive. We're gonna get this prick. Come on. I wanna hear some motivation. Let's go. Hey, what was that? What was what? Shit. I heard something. Up there! Up where? Up there! What you bitchin'? God damn it! Tää on kyllä kunnon actioni koko peli. You need some help there, brother? I needed help 5 minutes ago. You were doing fine. Yeah, well, it doesn't feel that way. Well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way down through the wreck up here. No niin, hyvä. Siihen tuli tallennus. Huomasin tallennusmerkki. There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project. These were the wrecks you crossed the road to avoid. No vaata. Ennen kuin mennään mihkään, tai oikeastaan... Oikeastaan mä katon nyt vaan tän alueen, ettei täällä ois Golden Partseja. On, on, on. Juurikin hyvä näin. Se voi olla, että mä joudun sen ensi kerralla kattoo uudelleen, koska tällä kertaa me lopetellaan nyt tähän, koska siinä tuli se tallennus. On tää kyllä melkoista actionia, siis hitse mitä kohtauksia. Älä nyt jaksa, toi on kyllä kova suusta. Hitsi mitä kohtauksia, mutta tää on kyllä hyvä. Mä taisin nyt ekallakin pelikerralla sanoa, että tää on kyllä niin hyvä semmonen aivot narikkaan peli. Että ei tarvi oikeasti paljon miettiä. Tää on kuin leffaa kattelis, jossa sä pääset veteleen tiettyjä action kohtauksia itse. Ihan jees, ihan jees. Come on. Mutta
Me jatketaan vasta seuraavalla kertaa, joten meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videota. Pistäkää tykkäys, jättäkää kommenttia ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.